Let's play Tony Hawk American West. Shit. Oh fuck. Name American Lastland. Vähän paska tää henkun kielen taito, että noin. Siis anteeksi suomen kielessä tuli oi paskaa. No näin jatketaan tästä. YouTube. Jatketaan pas. Näissä kaikkia hienoja glitchejä. Esimerkiksi tästä näkyy, kun itse Tony Hawk vetää käteen. Tässä näkyy Tony Hawk vetää käteen. Ja hyppää voltia kuolee. Tää on ihan pervoo tää peli, kun ei ihan paska tää peli, kun tästä voit hypätä 300 metriä mitä. Kato! Hän skeittaa laavassa, mitä ihmettä. Kaikkia komentopukeja. Tässä on nyt yksi glitchi, meet vaan kaksin peliin. Laitat tommosen laavan Creative Parkissa ja ei muuta kuin Pot of Goldiin vaan ja sitten meet vaan skeittailee ton laavan, se on ihan kivaa. Tätähän nää tästä tekee koko ajan. Ja sitten näkyy alusta. Sitten alusta. Meillä on tässä koodia esimerkiksi mun Gravelity, se kirjoittaa sellainen M00 N. Mitäs sitten koodi? Hällä väliä. Meidän täytyy nyt lopettaa kun loppuu tästä kamerasta akku. Moro!